Kaksi tapaa ratkaista tilanne. Täysi sota tai rauhanomainen yhteiselon etsintä. Jyväskylän maalaiskunnan Tikkakoskella etsitään niitä rakentavia vaihtoehtoja. Osa aikuisten ihmistä pelkää humalaisia ihmisiä ja sitten tietysti kun joskus parhaina kuumina päivinä on tullut iso porukka, niin sitten on siinä ollut, joku on vähän sitten huutanut ja siitä joku sitten vähän säikähtynyt ja sitten on siinä parhaimmillaan kesällä rakasteltukin, että se nyt vähän keskellä kylää ei ole paikalla. Kyllähän jotkut sanoo, että ei viitsi sivu kulkea. Ja itsekin olen istunut tuolla Muumilaaksossa, niin koska se oli semmoinen paikka. Ohikulkijoit, vanhemmat ihmiset vähän niin kuin vierasti sitä, että siellä oli porukkaa karjuttelemassa. Ja myönnän sen, että joskus sieltä nimeä mainitsematta on jotkut huudellut. Niin ne vierasti sitä. Et siltä pohjalta alettiin niin kuin miettiä tätä, missä olisi tavallaan sellainen paikka, mikä ei tuottaisi niin paljon valituksia ja häiriötä. Ja nyt ollaan sitten tätä paikkaa niin kuin miettimässä ja tähän sitten yritetään saada jonkinlaisia istuimia ja roskakoreja ja päihdeongelmaiset ovat sitoutuneet siihen itse, että he pitäisivät niin kuin tämän paikan puhtaana. Katsotaan minkälaisia kokemuksia. Tätä ollaan kokeiltu, ainakin mä tiedän, että tuolla Hervannassa ja Vaasassa on ollut kokemuksia tällaisesta toiminnasta ja se on niin kuin sujunut hyvin. Tässä olisi kyllä hyvä paikka tämä. Tässä olisi pitkä matka kauppaan. Tuossa on hyvä tasainen paikka siihen. Tässä olisi hyvä paikka, mutta kun tähän hukkuu aika helposti. Tämä porukka ei saada yhtään ainutta pulloa, koska työttömälle jos 50 penniäkin, se on erittäin tärkeä asia. Kun laskee muutaman niitä, niin saa sen yhden kaljankin sitten, kun sitä auttaa. Se on ihan oikein, kun Eki sanoi, että 3 ihmistä, jos on teitä tuossa Muumilaaksossa, niin sen jälkeen lähtee joka ukko putkaan. Ja se on ihan oikein. Mutta nyt kun me ollaan tässä, niin meillä ei ole mitään hätää. Tuoko poliisi talkoon jo? Vähän on luvannut, mutta en kun se menee omaan piikkiin, kun ei ole momenttia mistä ostaa, niin joutuu omalla rahalla ostamaan, niin se rajoittaa vähän. Tässä on nyt uuteen kotiin tuliaisia. No, tämähän on ihan kunnon talkohenki. Kyllä se käy. Sellainen juttu, kun se tulee niin lähelle kirkkoa, niin täällä ihmiset sanoo, että ei se tule onnistua siinä. Että ne siirtyy tuohon automaattisesti tuohon torille. Vielä keskemmäksi. Niin kuin se on lähellä tuota kauppaa, niin saa kaljaa. Ennen kaikkea he itse ovat olleet alusta asti mukana tässä suunnittelemassa tätä paikkaa. Ja sen takia kai johtuu myös tuo innostus, että me ei ole käsketty eikä pakotettu heitä mihinkään tiettyyn paikkaan, vaan yhteistoiminnassa ollaan etsitty ja mietitty, että mistä se löytyisi. Nyt näyttäisi ainakin hyvältä. Kyllä, mä luotan ja ihan valosalta nyt näyttää. Puuhamaa avaaja. Mikä muumi? Mikä muumi? Puuhamaa tämä. All right. Eihän niin kuin päihdeongelmaisten asia ole ratkaistu tällä, että he ovat nyt tässä. Mutta että kokeillaan tämmöistä. Varmaan hyvä alku ainakin ja tavallaan sitten tästä saadaan, miten tämä lähtee menemään, niin hyviä kokemuksia, että toivotaan, että saadaan sitten entistä enemmän näitä kyläläisiä aktivoitumaan myös meidän mukaan tätä hommaa tekemään. Ja yleensäkin yhteistyöstä, niin kuin kaikki yhdessä eikä yksin. Et nimenomaan se tässä on se idea, se yhteistyö. Penkkiä, onko lisää? Sanokaa nyt mihin ne laitetaan. Ei sinne, ei. Ei, kun te laitatte ne siihen mihin Perkele ette te nyt niitä sinne ette nyt heittelemään niitä heitä. Te olette kunnolla töissä. Viihtyykö porukka täällä vai mitä luulet? Tuleeko johonkin muualle? Uskon sen, että viihtyy. Koska ei ole muuta vaihtoehtoa. On viihdyttävä tai sitten pysyä kämpillä. Koska tästä on puhuttu poliisin kanssa, että tuolla kulmilla ei notkuilla. Että se on otettava toteen tämä asia, että kerran lähetetään, niin tämä on se paikka, missä ollaan.